Paikka numero 3 Olkat Zaitseva, shooting lane number 3 for Olkat Zaitseva. And let's see how she performs in the first shooting. Ja katse luodaan tuonne taakse, mutta on aloittanut tulla ampumapenkalle perään. Olkat Zaitseva aloittaa oman ammuntansa. Laadukkaasti 3 laukausta ammuttu, 3 taulua, purkattu 4 laukausta ja 4 taulua. Ja kuinka käy viidennen kanssa? Mikä on tilanne, kun Mari Laukkanen ja Kaisa Mäkäräinen molemmat ovat